paremmin. Okei, no niin hyvä. Joo. No niin, pappismunkit. Nyt vittu mua rupeaa ärsyttää. Allu? Oh hi. Saimme vieraita. Kerro. Kaikki kyläläiset tulee tänne. Koska mikä ihme täällä tapahtuu? Mitä helvettiä? Mitä siellä on? Munkit. No täällä yhdessä talossa. Munkit on yhdessä talossa täällä änkeytyneen. No mitä vittua? Mitä helvettiä? Täällä oli yhdessä talossa näin. Ne kattoo mua pelottavasti. Älä kato mua, Kyrpänen. Niin Lyde, mitä sä olet sanomassa? On täällä vielä pari. Niin Allu, tuuppa tänne ylös. Mulla on joku hei mä saan täältä, ei mitä? Jaha. Nyt nää kyylää mua. Niin, kerro. Kerro mulle. Niin, kerro. Tämähän... Mitä vittua? Tän korkuiseks pitäis sä, kuunnellaan, et tän koko aita. Blahtaa rantula vittu uudestaan live-versio. Voisko joku selittää, että minkä vitun takia kaikki kyläläiset tukee tähän mun kämppään, saatana? No siis se on vittu, siis nää mun kaikissa on niin sehän vitusti porukkaa nää syöskään. Mitä vittua? Nää täällä ui, oikeesti. Mitä vittu? Ui vittu. Ui saatana, mitä? Me tarvitaan vaan jotain. Ei vittu. Ei vittu! Hyi saatana! Tämä lisääntyy! Onks mitenkään mahdollista, että mä saisin edes yhden normaalin päivän pelata Minecraftia ilman, että joka kerta kun mä rakennan talon, niin sitten kaikki kyläläiset tunkee sinne massaorgiaan, saatana! Olisiko mitenkään mahdollista, että sais rauhallisuutta, perkele? Vittu nää äänet! Allu kill, kautta kill all. Kuulemma. Oota. Suomika me sanoo. Haluuko kaikki kuolla? Ei ihan no, kaikkia saa tappaa. Siis se sanoo niinku vaan. Ei vittu näit on paljon. Kautta kill siis all. Siis mä voin tappaa kaikki villokin. No, ihan sama. Se vähän lievittää tän yhden kaverin tuskaa. Mä sanon vaan ihan kaikkia oikeesti. Mistä jo? Mä voin sanoa tänne muutama. Yeah. No ei nyt tänne enää yhtään pappismunkkiä tänne näin, ei jumalauta. Saatte hei, saatte sitten jumalauta siivota lattiaa, koska mä en halua koskea siihen.